No niin, täällä ollaan Kirpupapan kanssa ja Jarin kanssa. Ja mitä se Jari Penna sitten näette siinä? Terve vaan. Kehimisvapaa ja siimojen laittoa siihen. Ja sitten on uutuutena semmoinen tasurin kiinnitys, mitä on pähkäillyt niin kuin vuosikausia. Ja jonkunlaisen ratkaisun on nyt siihen keksinyt. Joo. Haluan siitä kertoa teille. Eli siima laitetaan kehimisvapaan sillä tavalla, että pannaan tähän takatappiin se kiinni. Ja kehimisvavassa on tärkeintä se asia, että tämä siima tulee tähän näille haarukoille niin kuin kahdeksikolle. Elikkä näin. Se on tässä vähän hankalampi. Me tehdään sitten järvellä semmoinen oikea kuva, mutta tällä tavalla se tapahtuu. Se pysyy tässä haarukoilla, kun se on kahdeksikolla. Ja ideana on se, että tämä käsi ei liiku mihinkään ja tämä oikea käsi pyörittää tämän siiman tähän haarukalle. Joo. Tämä on tosi kätevä ja jotain kun oppii, niin pystyy vaikka sitten juttelemaan kaverin kanssa ja kehittämään. Niin. Sanoisin sillä tavalla, että päivässä oppii tämän homman. Kannattaa, jos on kiinnostunut kehimisonkimisesta, niin kannattaa jättää yhdeksi päiväksi muut onget poikkeen, niin, ja onkia vaan kehivavalla, niin sen oppii kyllä päivässä. Ja tässä on niin kuin ne perusteet. No niin, sitten mä laitan semmoisen 25 kehäystä tähän, 25 metriä siimaa. Nyt siinä varmaan on suunnilleen sen verran poikki tuosta. Ja sitten kiinnitetään tasuri tähän. Isolle tasurille kannattaa laittaa peruke. Minkälaista peruketta suosittelet? No minä olen käyttänyt Pretador-peruketta. Se on semmoinen notkea peruke ja siihen sitten semmoinen hyvä leikari ja lukko. Joo. Minä itse käytän Arisalon lukkoja ja sitten leikarit on sitten semmosia rosterisia leikareita, mitkä ei jäätyessään niin haijaa. Joo. Ja ihan tavallinen solomu siihen kostutetaan, kirittää. Ja noin. Tämä siiman mitta tässä on vielä vähän niin kuin hankala homma, mutta siis sillä tavalla tulee tämä tasuri tähän, että riippuen sen tasurin muodosta, niin se laitetaan tähän koukkuun, tuohon viehelenkkiin, ja täältä laitetaan tämä kuminaho siihen, ja se on siinä. Samaten tuohon samaten kelaongessa on nykyään tämä viehelenkki ja se tulee tähän. Tässä on vielä tämä niinku isompi tämä lenkki, eli se aika näppärästi pysyy tuossa repussa. Mutta varoitan jo etukäteen sitä, että kun kohmeisilla käsillä sitten erotellaan tätä tästä viehelenkistä, niin on syytä olla varovainen, ettei tule reikiä sormiin. No. Mutta semmosia. Jotkuthan laittaa varmaan näihin kiinni, niin sanoppa mitä sitä on haettu. No, vaparinkasi. No, sillä tavalla minäkin olen joskus niitä kiinnitellyt, mutta se saattaa rikkoutua tuo vaparengas ja ei ole oikein hyvää. Tämä on minusta paljon parempi keksintö. Kyllä. Ja sitten noita pitkiä vapoja käyttäessä, niin suosittelen nuorisolle, että hommatkaa pulkat. Että semmoinen pilkkiahki on hyvä, mihinkä on hyvä laittaa vavaat ja kairat ja pilkkireput ja kaikki. Se tulee kevyesti. Joo. Perässä. Ja meillekin tullut tänne niitä ahkioita myyntiin. Kyllä, se on ollut tosi hyvä. Mä oon käyttänyt vuosikausia. Ne on semmosia mustia lujia ahkioita.
Niin voi sitten viritellä vapaatelineitä tai muita, mutta se on sitten jokaisen oma. Semmoista tällä kertaa kireitä vaan kaikille. Joo, ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tuuriin.